Kirpsakkaa tiistai huomenta. Nyt eletään 28. syyskuuta tiistai. Ja keli on taas aivan ihana. Mutta mä lupasin teille tulla tota kertaviikkoa hälisemään näitä dieettikuulumisia. Syvä huokaus heti ensimmäisenä. Mutta vaaka näytti tänään 68,6 kiloa. Mikä tahtoo sanoa sitä, että nestettä on muuten kropassa jonkun verran. Ja mä huomaan sen mun silmistä, koska ne vuotaa. Ja tuntuu semmoiselta, mitä mä nyt sanoisin, vesi-ilmapalloilta. Niin vähän nyt on nestettä kropassa, koska tässä on tullut syötyä vähän suolasta. Ja muutenkin pikkusen viikonloppuna tuli sitten repsähdettua niin sanotusti. Elikkä siinä tuli surutta vedettyä sitten lauantai-iltana ne popparit. Ja sitten me syötiin sunnuntaina makkaraa ja ristikkoperunoita, mikä nyt on tosi dieettiruokaa, niin se nyt meni vähän tolleen huonosti se viikonloppu. Niin. Hupsista heijakka. Ja lisää selityksiä. Eilen me oltiin siellä hyppäävuorella. Ja mullahan meni siis aikataulut ihan sekasi, koska mä olin varautunut siihen, että mä juoksen kotiin, mutta en sitten juossukaan. Koska mä en tajunnut, että aurinko laskee jo heti 7 jälkeen, niin meille tuli pikkusen kiirus. Ja se syömishomma sitten karkas illalla täysin lapikkaasta. Niin. Mitä me opimme tästä? No ensinnäkin opittiin se, että meikäläisen heikkoudet on se, että jos aikataulut menee pieleen ja sitten nämä viikonloput. Eikä ne on kaksi semmoista weak spottia niin sanotusti. Että siinä kohti jos menee pieleen, niin sit muuten menee. Mutta ei siinä, emme lannistu. Tänään on taas kananpaloja ruokana. Ja olen nyt sitten menossa sinne lenkille tänään iltapäivästä. Niin palataan päiväjärjestykseen. Mut ei siinä ihan silleen kumminkin hyvillä mielin, koska tässä on semmoinen iloinen asia tässä repsahtamisessa, että aina voi palata takaisin siihen alkuperäiseen suunnitelmaan ja ottaa itseään niska perseotteella kiinni ja palauttaa niin sanotusti ruotuun. Mutta ei. Siinä homma jatkuu ja toivottavasti jotain on opittu tästä hulvattomasta viikonlopun syömisestä ja aikataulujen pettämisestä. Niin. Mutta eihän sitä nyt voi hyvänen aika odottaakaan, että näin isot muutokset tapahtuisi täysin kivuttomasti. Että aina tulee niitä tilanteita, jolloin suunnitelma pettää ja asiat ei mene niin kuin on suunnitellut. Mutta kun elämässä tapahtuu muutoksia ja kaikenlaisia hässäköitä ja mielitekoja ja niin poispäin, niin ei se kumminkaan ole niin vakavaa. Mutta totuushan on se, että se hidastaa sun projektia ja niiden tavoitteiden saavuttamiseen menee kauemman aikaa. Ja ainahan se, kun sä niin sanotusti mokaat, aiheuttaa tämmösen itsesyytösvyöryn. Mutta siitä vaan pitää päästä yli ja jatkaa siitä, mihin jäätiin, niin kuin mä teen nyt sitten tänään. Et täytyy muistaa, että kroppa kumminkin toimii parin viikon viiveellä. Et ne asiat, mitä sä teet sen parin viikon aikana, vaikuttaa enemmän kuin se yksittäinen päivä. Et kun tämän pitää mielessä, niin kaikki on hyvin. Ja tosiaan se, että jos sä teet niin kun viikonlopun aikana syö päivänä tai kahtena liikaa, niin se ei vielä ihan suuresti vaikuta siihen itse painon pudotukseen. Että se ei niin kun estä sitä, mutta se hidastaa sitä. Ja se ei varsinaisesti pilaa sun projektias, laihisprojektias.
mutta jos siitä tota ylisyömisestä tulee tapa, että sä repsahtelet tuon tuosta ja taas yrität korjata, niin lopputulos on se, että ei tapahdu yhtään mitään. Eli kuitenkin sen niinku kokonaisuuden pitää pysyä miinusvoittoisena. Eli pitää syödä vähemmän kuin kuluttaa. Ja mitä tämmöisiin niinku repsahteluihin tulee, niin tota, pitää tiedostaa, mistä ne johtuu, mikä niihin on johtanut. Ja se toisaalta taas sitten auttaa tunnistamaan niitä heikkoja kohtia. Eli missä tilanteessa ja millä tunnetilalla sä tavallaan niin kun annat luvan itsellesi luistaa siitä sun suunnitelmasta. Koska siitähän siinä on kysymys. Et kuitenkin tämmöiset kaikki ylisyömiset, ne on tiedostettuja valintoja. Eli me tietoisesti valitaan se, että me toimitaan eri tavalla kuin me on suunniteltu. Et sit kun me aletaan tiedostaa näitä tilanteita ja tunteita, missä kohti niin kun on helppoa antaa itselleen periksi, niin silloin kun niistä pääsee kärryille, niin on myöskin helpompaa huomata ne ajoissa ja ajatella se asia tavallaan uudestaan. Eli päästä jyvälle itsestä ja saada itsensä kiinni niistä, mitä mä nyt sanoisin, sallivista ajatuksista. Että omalla kohdallani se on tosi mielenkiintoinen se ajatuspolku, että mulla se helposti liittyy palkitsemiseen. Mä palkitsen itseni jostain tai säälittelen itteni tavallaan. Et esimerkiksi viikonloppuna mä sain ne kynnet tehtyä, nyt ne on jopa väritetty, mutta se oli vähän vaikeampi projekti, niin mä sallin itselleni ne popparit. Ja sitten eilen, kun tota, se mun armas telefoni putos sinne roiloon, niin tota, kas kummaa, illalla sitten minä sallin itselleni lohdutuspalkintona pari ylimääräistä leivänvalaa ja piparkakkurahkaa ja mitä muuta. Siinä taisi suitsait sukkelaan mennä myöskin yksi välipala keksiä. Että tämmösiä meni silleen. Vähän niinku huomaamatta. Ihan sillä livulla, että minä nyt olen jotenkin nämä ansainnut, koska puhelin putosi sinne rotkoon. Hassu ajatuskierto, mutta näin se käytännössä meni. Ja nyt kun mä sitä ajattelen, niin eihän tossa ole niinku mitään järkeä. Mun puhelin putosi sinne rotkoon ja se valtuuttaa mut sitten syömään enemmän kuin piti. Mut näin se ihmismieli kuulkaa toimii. Mut todellakin sit kun näitä oppii tunnistamaan näitä hassuja ajatuksia, ajatusmalleja, ajatusyhteyksiä, niin sit niistä on mahdollista kuulkaa päästä yli. Ja alkaa toimia eri tavalla, kun sä tiedät, miksi sä toimit alun perin päin. Niin, päin sitä. Et valitettavasti tän meikäläisen töhöilyn ja pöhötyksen takia mä en pysty kertoa teille nyt, että kuinka paljon minä olen nyt sitten hoikistunut tässä viikon aikana. Mutta sen mä voin sanoa, että honsunkaulus on pikkuisen löysempi. Ja väittäisin, että toi maha rellukka on tuosta pikkusen pienempi. Että jahka tässä nyt saadaan tää enin nestepöhötys pois, niin mä pystyn kertoa teille, että mikä on tilanne. Että tota, sori, nyt tota ei ole ihan spesifiä tietoa tästä asiasta. Mutta jos mun pitäisi näppituntumalla sanoa, niin 700 grammaa. Mut sehän on, no niin, keskitäpäs nyt tämän painon kanssa venkoilun suhteen vähän semmoista, että painohan menee ylös ja alas. Että se painon kehittyminen silloin kun laitutetaan ei ole suinkaan lineaarista, vaan siellä tulee niitä muutoksia. Et niitä voi olla just tämän tota
nestetasapainon takia tai siksi, että sä et ole yksinkertaisesti käynyt isommalla asialla tai mitä nyt ikinä sitten onkaan. Tai saattaa olla, että aineenvaihdunta jökittää jostain syystä tai mitä ikinä. Et tässäkin asiassa semmonen, sanotaan, että pari viikkoa on aika hyvä indikaattori. Että niinku, ei pysty niinku päivän perusteella, eikä vielä oikein viikonkaan perusteella sanomaan yhtään mitään. Että katsomme positiivisesti eteenpäin. Et kyllä sen yleensä niinku enemmänkin omassa olossaan tuntee, että muutosta on tapahtunut, niin jos ei muuten, niin housun kauluksessa. Että semmoista meikäläiselle. Ja jos sä oot myös dietillä tai oot lähtenyt mukaan tähän mun prokkikseen, yhteisprokkikseen, niin laita ihmeessä kommenttia tuohon alaboksiin. Ois kiva nimittäin kuulla, että miten teillä muilla siellä menee. Et onko ollut hankaluuksia ja minkälaisia juttuja on ollut? Vai onko kaikki mennyt ihan hyvin? Mutta eipähän siinä. Meikäläinen tästä tallustelee töihin ja ryhtyy aloittelemaan päivää ja hyvillä mielin eteenpäin. Ja me kuulkaa nähdään sitten seuraavalla videolla. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivää. Iltaa aamua sulle. Moikka!